kasvanut myös oksia molemmin puolin runkoa. Satuhieronta sinänsä on ihana. Se oli semmoinen, kun mä luin sen sieltä sähköpostista jo, niin se heti mulle tuli semmoinen olo, että kylmiä väreitä menee, että kuulostaa aivan ihanalta. No just ehkä, että sen kosketuksen merkityksen on aina jollain lailla tiennyt, mutta ei ole ollut sellaista teoriaa eikä semmoista oikea tietoa, että minkä takia se on niin tärkeä, minkä takia se on niin merkityksellinen. Enemmän puu sai raikasta vettä. No, mun mielestä se ykkösasia alusta asti, mitä mä oon kuunnellut, niin on se läsnäolo. Siinä satuhieronnassa se kohtaaminen sen lapsen kanssa, kun kertoo sitä satua, niin se lapsi kuuntelee sitä satua ja se kosketus on jotenkin sillai, että vielä paremmin ollaan siinä yhdessä samassa hetkessä sen lapsen kanssa. Ja itse kun koskettaa ja kertoo satua, niin omatkaan ajatukset ei lähde harhailemaan, vaan sitä ollaan siinä samassa hetkessä sen lapsen kanssa. Niin kyllä mun mielestä se varmaan on se tärkein juttu, se läsnä. Tavallaan just nämäkin, että ton oman kokemuksen kautta on kokenut sen, että miten siis oikeasti rentouttava ja ihana toi voi tommonen noin lyhyt hetki olla, missä käydään joku pieni satu sen kosketuksen kautta läpi, niin jotenkin voi hyvin kuvitella, että vielä lapselle, että kun se on aikuisellekin niin jotenkin rentouttava ja ihana kokemus, että sen täytyy olla lapselle sitten vielä jotenkin vielä potenssiin 10, koska se lähtee Mun mielestä tämä satuhieronta aiheena ponnistaa niin lapsilähtöisestä maailmasta, että se on niin aidosti sinne lapsen maailmaan suunnattu, että kun useasti on jotain aikuisten menetelmiä, joita sovelletaan lapsille, tai on jollekin muulle asiakasryhmälle tehtyjä menetelmiä, mitä sitten sovelletaan lapsille, mutta tämä on nyt semmoinen, mikä on ihan oikeasti sieltä lapsilähtöisyydestä ja lapsista lähtenyt juttu, niin varmasti kyllä. Ja aion ihan varmasti kyllä. Mä odotan, että mä pääsen kotiin, mä otan omat lapset ensin koekaniiniksi ja sitten. Käärihän hyvin rakkaan ystävän. Henrietta ja Johanneksi ei ole ihan liikkuu rakas ystävä. Ihana. On taas semmoinen ihanaa, että mä pääsen toteuttamaan tätä käytännössä.